Hillitön. Beba. Huomenta! Vitsi, kun on vähän väsynyt olo. Ja kello on 9:30 ja hiukset on hyvin. Kohta tulee kummipoika hoitoon ja sitten alan valmistautumaan tähän juhannukseen. Niin tänään on perjantai. Joten tästä päivästä tulee video lisää, joten palaillaan tässä hetken kuluttua. Teille sekunnin kuluttua, jos, tai mikä se. En ikinä tee unboxausvideoita, mutta nyt on pakko. Mulla on nyt semmoinen paita, minkä tilasin sieltä paikasta. Näytän kohta nyt. Tuolta paikasta www.jils.fi. Eli siellä on isoillekin tytöille vaatteita ja ihan normaalikokoisillekin ihmisille. Niin tulin yhdessä päivässä, tilasin niinku keskiviikko aamuna ja se oli jo torstaina tullut postissa, mutta tänään kävin hakemaan, eli perjantaina tämän postista. Aivan ihanat paijat sain sieltä. Eli tässä on tämmöiset jännät hihat, mitkä on niinku reikä tollanen jännä. Tässä on musta semmonen versio siitä. Kyllä, tää on vähän monimutkaisesti laitettu. Tää on väärin päinkin, mut haittaakseen. Niin se on 2/3 hihat, niin niissä on vähän niinku tämmöinen reikä tuossa olkapääjutussa ja tässä on niinku olkapäillä. Ja sit se on semmonen mekko niin sanotusti, minimekko. Mä voin laittaa noista kuvat sitten niistä mallejen kanssa olevissa, että niinku minkälaista on. Racing you. Mä olen meikannut. Noin. Ja kilpaa laitoin huuliin. Ja hiukset on tälle ihan tyhmästi. Jaksanut erikoista laittaa ja sit mulla on kiva paita päällä ja silleen. Sillain. Mut mä lähden nyt bailamoos. Ei kohta. Sillä on vähän shaita. Se seisoo, katso miten seisoo. Ja minä ajoin vasta 3 paukkua. Niin vissi. 3. on tuo. Tiiäksä mitä sulla oli sillä kasissa? No kerro. En mä tiedä, jotain likööriä ja kossua. Ja vessanpönttöä. Tuo leijona ei kossu. No se on asia eri paketissa. Ei tee se vessa, kun pitää ne tiipekuurissa tässä olla. Kohta on kuule tenaat märkä. Tena-leidiä. Kyllä. Se olisi kussu alussa. Ei ollut varmaan kaukana. Ja tuolla on tommonen pomppujuttu. Sinne mennään tänään. Sanna menee. Minä menen. Munhasta vet on, niin sä meet tonne, kun oot kännissä, hirveessä räkäkännissä. Siinä on päädynnän likörtsiä. Tämä on meidän piilapulla. Kuoppa oli kokkomme rakas, miten nauritaan. Se liekkiin leima. Mahtaa. Rupes palaa. Mä nytten palasin kotiin ja kello on 11:30. Joten tää loppuu tähän. Nähkäämme taas. Hei hei.
Mihinkäs ollaan menossa? Me ollaan menossa grillaamaan. Minne? Mun serkkujen luokka. Serkulla on tänään synty. Niin. Topi täyttää 69 täyttää 20 V. Tänään. Susta on äskistä puhuttu, että missä mun söpö serkku on. Kun ei kuulunut eikä näkynyt. Joku muukin on seurannut sun sivua, niin se kysyy, että teetkö enää videoita? Niin, että teetkö sä enää videoita? Ei juttu tehty, ei. Sun pitää tulla joku kerta mun luo ja tehdä joku juttu. Pitää tulla käymään juttu. Mutta ei ole juhannuksena paljon ollut jonnoa tuo oven takana. Kyllä on ollut aika hiljainen juhannus. Kannattaisiko tehdä asialle jotta? Ei toina. Ai jaa, vai niin? Mm-hmm. Kyllä ne halukkaat tulloo oven taakse, jos ne on. Ah niin, yksi ihminen kysyi, että mitä mieltä sä oot mun dissaajista, eli ketkä haukkuu tai kiusaa mua tuolla netissä, YouTubessa. Niin. Mitä mieltä sä oot niistä ihmisistä? Et minä oon niitä nähnyt. No en minäkään niitä nähnyt, mutta ne haukkuu siellä, niin mitä mieltä sä oot siitä asiasta? Jos haukutaan ylipäätään ihmisiä. Se on ihan tyhmeä. Kannattaako semmoista tehdä? No ei todellakaan. Voi osua omaan nilikkaan vielä. Niinpä. Mm. Ja eikö se ole parempi, että tulee sanoa päin naama, eikä tuolla niin, netissä? Selän takana. Vitu se kauhe. Tuli sitten väsähtyä tommonen valkosuklaakakku ja sitten siinä on jäätelöä ja mansikkailloa. Alanpa kohta herkuttelemaan sitä. No vähän aikaa ton jäätelön sulat. Nam nam, herkkua herkkua. Mulla on juhannusähky ja nyt on lauantai-iltaa. Ja sunnuntai menee lepäillessä tietenkin, joten en kuvaile huomenna mitään, kun ei tapahdu mitään. Joten tässä on juhannuskoostetta konsanaan. Joten ehdotuksia saa laitella äskiin tai tänne, ihan miten tykkäätte. Ja minä nautin tästä koti-illasta ja katon CSI Miamia. Ja sitten jos kahtoisi koneelta jotain leffoja ja rupeisi Joten oikein ihanaa juhannus viikonloppua teille kaikille ja toivottavasti vietitte mukavan juhannuksen ja sillai. Kertokaahan tonne alas, jos haluatte, että mitä teitte juhannuksena ja mitä herkkuja söitte. Läski haluaa tietää. Mutta nähkäämme seuraavan videon parissa. Kyllä. Joten se on